Niin, hyvää huomenta ja hyvää kesäkuista tiistai-aamua, vaikka mennäänkin vähän tällaisella sumuisemmalla kuvalla tähän meidän strategiaan. Tervetuloa kuuntelemaan meidän kesäkuun sijoitusstrategian webinaaria. Äänessä tänään Hertta Alava, Ville Korhonen ja Antti Saari Nordean varallisuudenhoidon strategitiimistä ja otsikolla valon pilkahduksia sumussa, vaikka tässä kuvassa nyt ei valon pilkahduksia kovin paljon näykään, niin kuitenkin tuolla ehkä jonkun verran sitten talouden ja tulosten puolella niitä voisi vähitellen olla jo näköpiirissä, tai jos ei muuta, niin ainakin tämän koronaepidemian osalta. Me jatketaan edelleen peruspainosuosituksella osakkeiden osalta, eli tämä aika kova kurssinousu, mitä tässä on nähty, niin on kyllä vetänyt arvostusta melko korkealle. Ei mitenkään häiritsevän korkealle sillä tavalla, etteikö kurssit nyt voisi vielä tästä hyvinkin nousta, mutta kuitenkin sellaisille tasoille, että nyt tässä alkaa olla jo myös toisella puolella sitten riskejä. Kuitenkin aika hyvin tässä rahapolitiikan ja tunnelmien tai sijoittajien tällaisen jonkunnäköisen pessimismin kautta, niin kyllä torpataan kovin kova kurssilasku jatkossakin, eli sellaista pelkoa siitä, että mentäisi takaisin sinne maaliskuun pohjille tai syvemmälle, niin ei nyt näillä näkymin ehkä ole enää samalla tavalla, että se vaatisi pikkusen tai niin kuin aika merkittäväkin näkymien muuttumista sitten heikommiksi. Keskuspankit aika hyvin pitää siitä huolen, että sijoittajan luottamus pysyy yllä. Mutta tosiaan aikamoinen värisuora tässä meidän perustekijöiden osalta. Tulokset ja talousnäkymät on karmivan heikot tähän niin kuin lähikuukausien osalta, mutta sitten siellä alkaa jo vähitellen pilkottaa myöskin tuommoista myönteisempää virettä. Ja sitten taas tosiaan muuten, niin tuolla on aika tasapainos rahapolitiikka ja tunnelmat varmaan ne suurimmat markkinoita tukevat tekijät. Mutta sitten meidän suositus, me ollaan suositeltu nyt jonkun aikaa jo Pohjois-Amerikkaa ylipainoa, Japanin alipainoa, ei ole ollut mikään hirveän huono suositus, ihan ok. Ja sitten myöskin tuo korkopuolella mennään ehkä siihen vähän myöhemmin, mutta siellä sitten suositellaan tosiaan näitä kovemman riskin lainoja, jotka on itse asiassa toiminut ihan hyvin tässä viime aikoina. Joo, kyllä joukkolainamarkkinoiden tuotot on ollut erinomaisia, eli jos tuo helmi-maaliskuu oli heikko, niin tässä sitten markkinoiden, voisi sanoa luottamuksen palauduttua, niin siellä usean yhtiön riskimarginaalit on kaventunut jo semmoisille tasoille, jossa voidaan niin kuin haaveilla semmoisesta normaalimmasta varainhankinnasta ja elämästä. Juuri näin, ja ehkä pari muuta juttua, mitä tässä nyt on hyvä muistuttaa. Yksi on se, että niin kuin tässä on joku aika toitotettu, niin tällaisten kurssiromahdusten yhteydessä se käänne tulee aina sillä tavalla, että kukaan ei sitä osaa odottaa, niin se teki nytkin. Totta kai siinä oltiin menty markkinoilla jo kova vauhtia ja aika pitkälle alaspäin, ja varmaan niin kuin jossain määrin siinä kohtaa sitten joillain alkoi jo valot vilkkumaan, mutta aika harva uskaisi kyllä lähteä tuolta maaliskuun pohjat mukaan. Kuitenkin näkymät silloin oli todella, todella synkät, ja silloin oltiin just kaikista tämän pahimman heikkouden keskellä. Et hyvä muistaa vaan sijoittajan se, että ikinä ei kannata liian isoja liikkeitä siinä omassa salkussa tehdä, että ei kannata lähteä kokonaan pois markkinoilta vaan sen takia, että kuvittelee voivansa ajoittaa sen täydellisesti. Ja sen takia mekään ei koskaan suositella hirveän isoja muutoksia siihen omaan ton sijoitussuunnitelman mukaiseen painotukseen, vaan pieniä säätöjä siellä sen ympärillä. No, sitten tästä kurssinoususta muutama sananen. Nyt aika paljon tuolla näkee sellaista, että markkinat on mennyt ihan sekaisin ja
irronnut reaalitaloudesta. Tietyssä määrin ehkä voi sanoa, että näin on, mutta sitten pitää muistaa se, että niin ne aina tekee taantuman synkimpinä hetkinä. Eli kurssikäänne tai ylipäätään niin kuin pörssikurssit hinnoittelee tapahtumia tulevaisuudessa, ei sitä, että miltä se talous näyttää just tänä päivänä. Ja jos me katsotaan tuota oikeanpuolimmaista kuvaa, joka nyt kuitenkin aika hyvin kertoo sit sen, että mitä tässä markkinat oikeasti hinnoittelee. Siinä on otettu globaalit osakkeet 70 eri teollisuuden alaa ja verrattu sitten niiden kokonaistuottoa, joka on tuo vaaka-akseli, ja sitten niiden tulosodotuksen muutosta tänä vuonna, joka on tuo pystyakseli. Ja aika hyvin ne nyt menee kuitenkin sillä tavalla, että tuo vasemmalla olevat teollisuuden alat on enimmäkseen tuolla alalaidassa, eli sellaiset teollisuuden alat, joiden tulosnäkymät on laskeneet, niin myöskin niiden kurssit on laskeneet. Ja sitten taas, jos on kurssit mennyt ylöspäin, niin sitten myöskin tulosnäkymät on itse asiassa pikkusen parantuneet. Tässä täytyy muistaa se, että nämä nyt sitten mittaa sitä tulosnäkymää aina 12 kuukautta eteenpäin. Ensi vuodellehan jo odotetaan jonkun asteista elpymistä, eli noin oikeassa yläkulmassa olevat, niin ei ole välttämättä sellaisia, että tälle vuodelle odotetaan ihan hurjaa tulosparannusta, vaan se tulee sitten sieltä ensi vuoden puolelta. Mutta käytännössä siis, ja tämän voisi tehdä muuten ihan vaikka ottaa kaikki maailman osakkeet, jotka on listattu, ja se näyttäisi suurin piirtein samalta. Eli kyllä ne aika hyvin kuitenkin menee sitten tuon tulosnäkymien muutoksen suhteen, ja siinä mielessä niin markkinat ei ole se on kuitenkin. Ihan oleellinen asia tässä on ollut se, että keskuspankkituki on ollut aivan hurjaa. Ei sitä ole koskaan tehty tässä mittakaavassa. Ja kyllä se ihan selkeä tavoite siellä on ollut se, että niin kuin Ville tuossa aikaisemmin sanoi, että otetaan se sijoittajien luottamus ja palautetaan se, pidetään huolta siitä, että ainakin rahoitusmarkkinat toimii. Ja kyllä siellä monet myöskin sitten niin tietää, mitä tapahtui finanssikriisin aikaan, kun siitä ei pidetty riittävän tehokkaasti huolta. No sitten muutama sananen vielä taloudesta. Otetaan nyt vähän tätä isoa kuvaa ensin, ja sitten Hertta voi muutamalla sanalla puhua kehittyvistä markkinoista ja Kiinasta. Tai isolla kuvalla siis tarkoitetaan lähinnä Yhdysvaltoja. Sekin hyvä muistaa, että Kiinahan rupeaa olemaan jo tärkeämpi tämän maailmantalouden kasvun kannalta, tai onkin itse asiassa. Mutta nyt tässä Yhdysvaltain osalta, niin työttömyys on siis lähtenyt ihan räjähdysmäiseen nousuun, niin kuin me kaikki tiedetään. Sitä nyt on toitotettu tuolla kotimaisessa mediassakin niin paljon, että kukaan ei varmaan ole tältä tiedot voinut välttyä. Mutta siinä on aika tärkeitä tällaisia myöskin myönteisiä puolia tai sanotaan hopeareunuksia tässä pilvessä. Eli Yhdysvalloissa siis työttömien määrän lisäys tai työttömyyden kasvu tähän asti on tullut ihan puhtaasti tällaisten niin sanottujen lomautusten kautta tai heidän mittaustavan mukaan se on tällaiset, jotka kokee, että se heidän työttömyys on tilapäistä tai väliaikaista. Ja silloin, siis Suomessahan näitä ei edes lasketa työttömiksi, vaan Suomessa lomautetut on sitten erikseen, mutta tämä johtuu pitkälti siitä elvytysohjelmasta tai elvytyspaketista, mikä tehtiin liittovaltiotasolla, joka toki jossain määrin kannustaa myöskin ihmisiä pysymään työttöminä niin kauan kuin näitä tukia on saatavilla, mutta ne tuet on kuitenkin sitten rajallisia tai niissä on eräpäivä. Mutta ikinä aikaisemmin, siis tämä ei ole näyttänyt tältä, että no, käytännössä koko työttömyyden lisäys tulee tuolta lomautusten kautta, ja vaikka näistä nyt varmasti joku kohtalaisen merkittäväkin osa jää sitten vähän pysyvämmiksi työttömiksi, niin tuosta kuitenkin todennäköisesti myös suuri osa palautuu, eli vaikka tässä nyt varmaan tulee tällä viikolla vielä rumempi luku Yhdysvaltain työttömyydestä kuin mitä huhtikuussa, niin on syytä olettaa, että tässä tulee myös paljon rajumpaa palautumista kuin mitä normaalitilanteessa nähdään. Ja myöskin hyvä muistaa se, että koronan osalta, niin tähän jo itsessään, siis jos miettii niin kuin ihmisten
omia pohdintoja oman terveyden suhteen ja muun tällaisen suhteen, niin varmaan monet ajattelee, että no, et ehkä voi olla parempi jäädä kotiin, ja sitten jos vielä tarjotaan tällainen mahdollisuus, että saa jopa siis monin paikoin parempaa korvausta siitä, että istuu kotona, kuin siitä, että menee sinne työpaikalle ja ottaa sitten riskin omasta terveydestä ja lähimmäisten terveydestä, niin siinä mielessä niin tämä nyt on ollut, tai on varmasti niin kuin ajanut enemmänkin ihmisiä tuonne kortistoon tilapäisesti kuin mitä sit mikään normaali tilanne tai mitä tämä taantuma olisi välttämättä muuten tehnyt. Ja toinen myönteinen puoli tässä on se, että nyt kun kysyntä on ollut huomattavan matalalla, varsinkin just, tai no ihan ympäri maailmaa, niin Yhdysvalloissahan nyt tällä, että näitä työttömiä on siis just nimenomaan näitä tilapäisiä työttömiä tullut näin paljon lisää, niin itse asiassa on saatu aikaan se, että valtio on ottanut ihan merkittävän osan yritysten kustannustaakasta kantaakseen siltä ajalta, kun kysyntä on ollut poikkeuksellisen matalaa. Eli periaatteessa nämä lomautukset, jos ne lomautuksiksi jäävät, niin on jopa yritysten tulosten kannalta hieman hullunkurisesti niin positiivinen asia. Mutta se vaatii totta kai sen, että nämä lomautukset jää tosiaan tilapäisiksi, eli työttömyys ei sitten jää viipymään. Ja samoin sitten euroalueella, niin taloushan on nyt ollut tietysti ensimmäisellä neljänneksellä ja varmasti toisella neljänneksellä vielä pahemmissa kantimissa, mutta tuossa nähdään jo euroalueella itse asiassa Yhdysvalloissakin jonkunasteista yritysten luottamuksen elpymistä, eli kyllä tässä suunta alkaa mennä kuitenkin jo parempaan, ja siinä mielessä sitten on näitä valon pilkahduksia. Mutta sitten Kiina oli ensimmäinen, jossa tauti iski, ja ensimmäinen, jossa sitten vähitellen ruvettiin avaamaan taloutta, niin mitäs me voidaan Kiinasta oppia? Joo, Kiinahan on nyt niin kuin palas oikeastaan jo tuossa maaliskuun aikana asteittain normaaliin. Huhtikuuhan meni jo niin sanotusti normaalissa mallissa Kiinassa, ja toki siellä on vielä joitakin tautitapauksia ollut, mutta että puhutaan, jos on nyt 16 tapausta päivässä maassa, jossa on melkein 1,4 miljardia asukasta, niin voi sanoa, että ei se ole paljon mitään. Ja tämä tilannehan nyt on näkynyt ihan hyvin, etenkin tuolla teollisuuden puolella. Eli teollisuustuotannostahan me on saatu erittäin positiivisia lukuja viime aikoina, että oltaisiin taas vähän tämmöisessä laajenevassa moodissa. Ja tähän tietysti nyt vaikuttaa ihan se, että ihmiset on palannut näihin tehtaisiin ja on lähdetty taas tuottamaan normaaliin malliin, ja vientikin on toistaiseksi vetänyt ihan kohtuullisen hyvin. Siinä on tietysti pieni riski, että miten siihen sitten jatkossa käy. Et se, mikä nyt on sitten ollut heikompaa, on tämä kulutuskysyntä, että niin kuin tuossa näkee, että oli tuommoisen 8% miinuksella vielä tuossa huhtikuussa, mutta toisaalta siinä täytyy myös muistaa, kun katsoo tätä graafia, että Kiinahan esitti tammi-helmikuun luvut niin kuin yhtenä, eli jos ne olisi antanut se helmikuun luvun ihan yksittäisenä, niin me oltiin varmaan joku 40% miinuksella helmikuussa kulutuskysynnässä, joten onhan se niin kuin selkeästi parantunut siellä, mutta varmaan keskeinen syy, että miksei ihmiset ole niin paljon kuluttamassa, on se, että Kiinassa tämä turvaverkko on tietysti ollut paljon vähäisempi kuin ja muualla tai länsimaissa, ja ei ole finanssipoliittisin keinoin tuettu samalla tavalla työttömäksi jääneitä tai muita kuluttajia kuin esimerkiksi Jenkeissä. Että Jenkeissähän tämä finanssipoliittinen paketti on noin melkein 15% BKT:stä, ja siihen saattaa tulla 10% toinen paketti lisää. Ja Kiinassa finanssipoliittinen elvytys on niin kuin ehkä sellainen 3-4% tähän mennessä, eikä siinä ole semmoisia suoria tulonsiirtoja kuluttajille, että se tulee kyllä varmaan pikkasen täällä hidasta vielä olemaan, mutta ostoskeskuksissa nyt ehkä jonkun verran alkanut ihmisiä olemaan. Verkkokauppaan se, mikä on mennyt todella hyvin, ja se on niin kuin tukenut myös Kiinan pörssiä, koska siellä on kaksi suurta yhtiötä, toinen on tämä Alibaba-verkkoyhtiö, että se niin kuin selittää osittain sitä. Mutta sitten ihmiset selkeästi ei vielä käy ravintoloissa ja näin poispäin. Et se, mikä nyt on positiivista, että Kiinahan ei ennustanut mitään virallista talouskasvua tälle vuodelle, mutta kuitenkin vähän indikoitiin, että se voisi olla positiivista noin 1% verran, mikä on linjassa IMF-ennusteenkin kanssa. Että siinä mielessä semmoinen V-muotoinen toipuminen näyttäisi Kiinassa kohtuullisen mahdolliselta.
mutta mielenkiinnolla odotetaan, kun tulee pikkuhiljaa näitä seuraavia lukuja, mutta toistaiseksi tämä antaa kyllä luottamusta myös siihen, että lännessä ja muissa maissa niin päästäisiin tästä epidemiasta suhteellisen lyhyessä ajassa kuitenkin normaaliin. Joo, kyllä tässä ainakin jonkunnäköisiä merkkejä on siitä, että kuluttajaluottamus on jossain määrin jopa palautumassa. Et eilen kun kävin koronareuhkaa leikkaamassa tai leikkauttamassa parturissa, niin oli kyllä jo päiväsaikaa aika täyttä siellä, eikä ollut pelkästään seniorikansalaisia, vaan oli myös sellaisia, jotka ihan varmasti on töissä edelleen. Et kyllä siellä porukkaa riitti. Sitten voisi ehkä muutaman sanasen vaihtaa tästä keskuspankista. Ne on kuitenkin ollut nyt sijoittajan parhaita kavereita tässä tämän kriisin yhteydessä. Joo, keskuspankit reagoi nopeasti tähän tilanteeseen ja voisi jopa sanoa, että vähän ennakoivasti teki näitä elvytystoimiaan. Keinovalikoima oli niin Euroopassa, Yhdysvalloissa, Iso-Britanniassa, Japanissa. Se oli erittäin järeä ja se, mikä tässä nyt sitten suurin huoli varmasti oli se, että kun kysyntä ja palveluiden kysyntä sakkaa, yritysten kassavirta heikkenee, se voi tarkoittaa monelle yritykselle vaikeuksia sitten siinä kohtaa, kun rahoituksen saanti loppuu. Tässä on mainittu jo näitä niin kuin valtion tekemiä tukitoimia, mutta sitten keskuspankit omilla toimillaan niin kyllä pystyy äkkiä vaikuttamaan rahan hintaan ja sitten toisaalta myös tähän sijoittajien luottamukseen, kun yrityslainat sisällytettiin keskuspankkien näihin tukiosto-ohjelmiin. Ja nyt kun me ollaan tultu tänne kesäkuun alkuun, niin kyllä me nähdään myönteisiä merkkejä. Tuossa puhuttiin lyhyesti näistä yrityslainamarginaaleista. Ne nousi nopeasti, ne alkoi heijastelemaan taantumaa, konkurssien lisääntymistä. Mutta nyt sitten viimeisten viikkojen kyllä havainnot on se, että tämä yrityslainamarkkina on saatu kohtuullisen hyvin toimimaan ja tämä yrityslainamarginaalit on tullut alaspäin, eli se puoli markkinasta on niin kuin normalisoitunut kyllä nopeasti. Ja nyt kun ajatellaan tätä talousaktiviteetin paranemista jatkossa, tämä erilaisten rajoitustoimien purkaminen on tietysti erittäin tärkeää, se, että se kuluttajien luottamus palautuu siihen turvalliseen ympäristöön, mutta sitten samalla meillä on myös korot painettu matalalle tasolle, mikä keventää niitä kotitalouksia ja yritysten rahoituskustannuksia ja sitä kautta sitten antaa tukea sen talouskasvun uudelleen kiihtymiselle. Että keskuspankit on tehnyt kyllä, voisi sanoa, että tässä oikein uros mehiläisen työn. Ja nyt tällä viikollahan on EKP:llä jälleen korkokokous ja sieltä on odotuksissa, että jotain lisäelvytystä näiden osto-ohjelmien kokoa mahdollisesti kasvatettaisiin entisestään. Eli kyllä tämä niin kuin jatkuu edelleenkin tämä työ. Joo, ja tässä on ehkä myös jatkon kannalta oleellista muistaa nyt se, että vaikka itse asiassa Yhdysvaltain keskuspankkihan jo pikkusen on hillinnyt niitä omia ostojansa, siellä tultiin aika isolla kädellä ostoksille heti alkuun tällaisella luulot pois meiningillä ja se kyllä toimi, niin kyllä tässä on aika selväksi tehty sijoittajille nyt se, että jos näkymät rupeaa oleellisesti heikkenemään, niin keskuspankit on kyllä sitten auttamassa, mikä tarkoittaa sitä, että sijoittajien ei kannata turhan pessimistisesti suhtautua tähän menoon, koska siellä on aina sitten tämmöinen sijoittajan paras ystävä tukemassa, jos tilanne näyttäisi menevän selkeästi heikompaan suuntaan vielä. Ja se taas, niin kuin Ville tuossa sanoi, niin pitää sitä markkinoiden luottamusta yllä ja se myöskin pienentää selkeästi riskejä siitä, että tämä tilanne menisi myöskin reaalitalouden puolella sit oleellisesti huonompaan, koska varsinkin Yhdysvalloissa niin näiden rahoitusmarkkinoiden toimivuutta tarvitaan, jotta yritykset voi sitten jatkaa toimintaansa.
Tulosennusteiden puolella on otettu vähän todellisuutta kiinni. Ehkä viime kuussa vielä puhuttiin siitä, että nämä tulosennusteet on liian myönteisiä tälle vuodelle. Luultavasti ne on edelleen sitä, eli jos miettii vaikka finanssikriisiä, niin silloin tulokset tipahti semmoisen kolmanneksen verran. Ja sanotaan, että sijoittajien näkökulmasta se on varmaan aika hyvä tämmöinen karkea ohjenuora. Se, että mihin sitten lopulta päädytään, niin tällaisessa tilanteessa sen ennakoiminen on ihan tosi vaikeaa. Ja tässä on tavallaan kaksi puolta. Toinen on se, että nyt tämä taantumahan on syvempi kuin mitä finanssikriisi pahempana vuonna. Mutta sitten taas toisaalta, niin liittovaltio Yhdysvalloissa ja muutenkin hallitukset niin ottaa kyllä merkittäviä osia yritysten kustannustaakasta kantaakseen. Ja se saattaa sitten taas vaikuttaa toisella puolella. Eli nähtäväksi jää. Tässä on tällaisia todella voimakkaita vastavoimia, jotka sitten lopulta vaikuttaa tosi merkittävästi siihen, että mihin tuossa päädytään. Ja tässä alkaa olla vähitellen myöskin sellaisia puolia, että jos nyt hommat menee oikeasti hyvin, eikä huonosti, niin kuin kaikki tuntuu odottavan, niin tässä on ihan aito riski myöskin siitä, että jo vuoden loppupuolella aletaan nähdä ihan merkittävästi pelättyä parempia tuloksia. Yleensä taantumas menee sillä tavalla, että ensin tulokset yliarvioidaan tosi paljon, koska sen taantuman ennakointi on aina haastavaa, mutta sitten kun sieltä tullaan ulos, niin itse asiassa ne tulosennusteet tai arviot siitä tulevasta tuloskehityksestä on liian pessimistisiä, ja sen takia sitten niin markkinoilla on myöskin tilaa nousta enemmän kuin mitä alkuun ajattelisi. Tuosta toimialan jakaumasta on hyviä ja huonoja uutisia. Hyvä uutinen on se, että tuossa siis tuo tummansininen pylväs on alemmalla akselilla, joka kertoo sen, että kuinka paljon kunkin toimialan tuloskasvuennustetta, tai mikä on kunkin toimialan tuloskasvuennuste tälle vuodelle, ja sitten tuo vaaleansininen pylpyrä kertoo sen, että miten se sitten vaikuttaa koko maailman tuloskasvuun, ja se on tuolla ylemmällä asteikolla. Ja huono uutinen on tietysti se, että energiayhtiö menee taas noin surkeasti. No se ei ole kovin iso yllätys, kun öljyn hinta on laskenut niin kovaa. Hyvä uutinen on se, että niiden vaikutus kokonaisuuteen on jo huomattavasti pienempi kuin joskus aikaisemmin. Ja tämä jälleen kerran näiden toimialapainotusten muuttuminen puoltaa itse asiassa sitä, että tämä ei välttämättä ole yhtä syvä tämä tulostaantuma, tai niin kuin tulosten osalta tämä taantuma, kuin mitä se oli finanssikriisin yhteydessä. Myöskään rahoitusalalla ei ole samanlaista synkkyyttä näköpiirissä kuin mitä oli silloin finanssikriisissä. Eli tässä on ihan aidosti myöskin tällaisia myönteisen yllätyksen mahdollisuuksia siihen verrattuna. Ja jos tässä päädytään siihen, että tulosennusteet tuleville vuosille on liian synkkiä, niin sitten se voi myöskin helposti tarkoittaa sitä, että tosiaan kurssit jaksaisit nousta kovempaakin tässä lähikuukausina. Mutta tosiaan ei ehkä kannata olla liian innokas näiden suhteen, koska kyllä tässä valitettavasti on vielä paljon asioita, jotka voi myöskin mennä huonompaan suuntaan. Tuntuu vaan siltä, että niihin käytetään ehkä enemmän aikaa tällä hetkellä kuin niihin, jotka voi mennä parempaan suuntaan. Ja sitten ihan lyhyesti vielä sijoittajien tunnelmista, koska tämä on tärkeä sen kannalta, että miten pitkälle tämä kurssinousu voi jatkua. Ja nyt tässä on oikeastaan kaksi tärkeää pointtia. Toinen on tuo pelkokerroin tuossa vasemmalla. Kun se tulee riittävän alas, niin se innostaa tällaisia algoritmipohjaisia tai tietokonepohjaisia sijoittajia sitten vähitellen palaamaan markkinoille, jos kurssinousua jaksaa jatkua. Eli me ruvetaan olemaan jo vähitellen sellaisilla tasoilla, että sieltä alkaa sitten rahaa virrata enemmänkin osakemarkkinoille. Ja sitten kun katsoo tuo oikeanpuolimmainen kuva, niin ja tämä on itse asiassa aika linjassa myös sen kanssa, että mitä ammattisijoittajat tai salkunhoitajat vastaa kyselyissä. Sijoittajat ei käytännössä ole lähtenyt kovin sankoin joukoin vielä tähän osakenousuun mukaan, mikä taas kerran niin antaa sille mahdollisuuksia kyllä jatkuu
jonkin aikaa, jos tosiaan tilanne ei heikkene. Sitten Hertta voisi vaikka sanoa muutaman sanasen tästä meidän aluesuosituksesta. Eli joo, me ollaan tosiaan tässä Pohjois-Amerikkaa suosittu jo jonkun aikaa ja ollaan tyytyväisiä tietysti siitä, että se on toiminut. Ja yksi näkökohta tässä oli se, että Jenkkipörssissä just nämä IT-yhtiöt ja lääkeyhtiöt on aika isoilla painoilla ja nähtiin, että nämä on sellaisia sektoreita, jotka on tässä tilanteessa suhteellisia voittajia ja myös pidemmällä aikavälillä sellaisia voittajia. Eli tavallaan tämä digiloikkahan on nyt ollut varsin huomattava ja se on sitten hyödyttänyt moni läppärivalmistaja, näyttövalmistaja ja kaikki tämmöisiä tahoja. Ja sitten lääkesektorihan niin kuin yleisesti ottaen hyötyy siitä, että väestö vanhenee ja tämmöisten terveydenhoitojärjestelmien kattavuutta koko ajan lisätään. Eli se ei ole vaan niin kuin tämä koronabuumi, joka nyt hyödyttää lääkeyhtiöitä, vaan niin kuin pidemmällä aikavälillä. Ja sitten ajateltiin myös, että Jenkeissä sanotaan tämä elvytys tulee olemaan voimakkaampaa, niin kuin se on ollutkin kuin monissa muissa paikoissa, ja siellä ehkä tätä päätöksentekoa helpottaa se, että se on kuitenkin niin kuin yksi maa, vaikka onkin monta osavaltioa, mutta verrattuna esimerkiksi näihin Euroopan keskusteluihin, että kuinka lähdemme tekemään finanssipoliittista elvytystä, niin se on niin kuin paljon haastavampaa silloin, kun on monta maata, kun on yksi maa. Eli, ja sitten Fedihän nyt on muutenkin tietysti ollut jo finanssikriisin aikaan tämä edelläkävijä myös näissä rahapoliittisissa toimissa, mikä on sitten vaikuttanut. Eli sitä suositaan kyllä edelleen ja Japani on pidetty sitten alipainos. Japanikin on itse asiassa mennyt yllättävänkin hyvin. Sielläkin on tullut erilaisia elvytyspaketteja, mutta sanotaan, että jos katsoo Japanin pörssiä, niin siellä on selkeästi suurempi osa yrityksiä sellaisia, jotka riippuu tästä kansainvälisestä investointisyklistä ja myös autojen myynnistä, jotka on ehkä sellaisia sektoreita, joilla sitten jos tilanne menisi oikein huonosti, niin se elpyminen voisi olla erittäin pitkällistä, että siinä mielessä vähän niin kuin riskaabelimpi, vaikka nyt sitten onkin sielläkin menty jossain määrin ihan hyvin. Ja kehittyvillä markkinoilla on pidetty sitten tätä neutraalia painoa, että siellähän on ollut kahden kategorian maita tänä vuonna, että Kiina ja Etelä-Korea ja Taiwan, jotka on aika isoja maita, niin on mennyt kohtuullisen hyvin, johtuen osittain siitä, että talouden rajoitustoimet on ollut paljon pienempiä ja osittain just siitä, että sitten nämä teknologiayhtiöt on myös näissä pörsseissä isoilla painoilla, kun taas sitten Brasilia ja Venäjä, raaka-aine viejä maita, joissa myös niin kuin epidemia on levinnyt paljon vähän niin kuin pahemmin, niin on sitten mennyt paljon heikommin ja näissä maissa myös valuutat on heikentynyt. Että toistaiseksi niin kuin uskotaan, että tämä trendi varmaankin jatkuu vielä jonkun aikaa, että sijoittajat sitten kuitenkin ensimmäisenä, kun palaa osakemarkkinoille, niin mennään sitten tänne Pohjois-Amerikkaan jo siitäkin syystä, että maailman isommat sijoittajat on myös siellä. Joo, ja sitten oikeastaan voitaisiin vielä korkosuosituksista muutama sananen vaihtaa. Joo, meillä suosituksissa tällä hetkellä ylipaino on riskiyrityslainoissa ja kehittyvillä korkomarkkinoilla. Molemmissa korkotaso on nyt selvästi korkeampi kuin mitä se oli esimerkiksi alkuvuonna. Riskiyrityslainoissa tämä tilanne on erittäin mielenkiintoinen edelleen. Marginaali on kaventunut jo aika paljon, mutta semmoinen myönteinen kierre siellä yrityslainamarkkinoilla on menossa, että jos ne pahimmat konkurssipelot ei toteutuisi, niin tässä on sijoittajalla edelleenkin niin kuin mahdollisuus päästä mukaviin tuottoihin. Ja kehittyvillä korkomarkkinoilla sielläkin niin kuin tilanne on helpottanut. Se vaikein tilanne syntyi siitä, kun sijoittajien pääomat lähti pakenemaan tuolta kehittyviltä markkinoilta. Siellä me oltiin tämä koko maaliskuun myllerryskin, suositus oli ylipainon puolella, mutta me todettiin, että sitä ei kannata poistaa. Me odotetaan, että tämä kehittyvien korkomarkkinoiden parempi korkotaso pitkässä juoksussa on kuitenkin mielenkiintoinen. Ja nyt näyttäisi olevan sielläkin niin kuin hyviä merkkejä. Valuutat on vakaantuneet dollaria vastaan ja kasvu on lähdössä kiihtymään, eli pidetään ylipaino siellä kehittyvillä korkomarkkinoilla myös. Ja sitten vastaavasti alipaino, se on täällä euroalueen valtionlainoissa, eli tuovat vakautta salkkuun ja hyvin pientä korkotuloa, mutta korkotaso on niin kuin erittäin alhainen, eli
pidemmässä juoksussa, niin siellä se säästöt ei kovin kovaa vauhtia kartu. Ja siksi nyt suositaan näitä korkeamman riskin kohteita. Joo, tuohon voi ehkä vielä lisätä, että siellä finanssikriisin jälkeisenä vuonna niin sekä riskiyrityslainat että kehittyvien maiden lainat, niin nehän tuotti jopa hieman enemmän kuin osakkeet, jotka nekin nousi kriisin jälkeen tosi hyvin, että tämmöisissä tilanteissa näistä voi kyllä tulla hyvin huomattaviakin tuottoja, jos asiat niin kuin oikeenee, eikä niitä luottotapahtumia ja konkursseja tulekaan niin paljon kuin pelätään. Juuri näin. Hyvä. Tässä alkaa olla meidän tarinointi vähitellen paketissa. Tosiaan riskinottoa ehkä nyt suositaan enemmän sitten täällä joukkolainapuolella kuin varsinaisesti osakemarkkinoilla, mutta tosiaan hyvä muistaa sekin, että jos asiat nyt ei tästä käänny oleellisesti huonompaan suuntaan, niin kyllä osakeistakin ihan hyviä tuottoja on vielä saatavilla myös niin kuin lähikuukausina ja jopa vuosina, että jossain määrin, jos tämä nyt onkin sitten taas tämä, tai se vuosikymmenen oston paikka oli siellä maaliskuussa, kun kukaan ei sitten uskaltanut hyödyntää, mikä nyt ei silleen mitenkään hirveän poikkeuksellista ole, niin kyllä tässä niin kuin varsinkin just lähivuodet niin voi tulla ihan tosi kovia tuottoja, jos ei asiat mene oleellisesti huonompaan suuntaan, mutta näitä riskejä nyt totta kai sitten aina tässä taantuman yhteydessä tulee. Hyvä. Olikohan meillä jotain kysymyksiä? Nyt ensimmäinen kysymys. Oletteko verranneet erilaisten markkinaincidenttien vaikutusta volatiliteettiin? Ja nyt täällä elvytyspaketteja ja sitten oranssin ihmisen twiittejä kysellään ja rokoteuutisia ja muita. Sanotaan näin, että Yhdysvaltain presidentin twiitit niin on olleet aika maltillisia kuitenkin loppupeleissä tämän niin kuin kurssivaikutuksen osalta, jos verrataan tähän koronatouhuun. Ja nyt totta kai tässä on yhtenä riskinä, mistä nyt ei silleen tullut niin paljon puhuttua, niin tämä kauppasodan kiihtyminen jälleen kerran. Luultavampaa ehkä on se, että siinä tavoitellaan sitten enemmän tätä kotimaista yleisöä ja Trumpkin pyrkii sitten omaa kannatustaan sillä pönkittämään. Presidentinvaalit on tulossa marraskuussa, mutta totta kai riskit on siitä, että tilanne taas kiristyy vahingossa, mutta käytännössä niin ne on kuitenkin ollut aika pieniä. Kaikki nämä elvytyspaketit, niin nehän on painanut markkinoiden tätä pelkokerrointa, eli volatiliteettiin niin ihan huomattavasti. Ja tietysti myöskin rokoteuutiset, niin sehän olisi se käytännössä viimeinen, mikä poistaisi kaiken epävarmuuden, jos me saataisiin joku toimiva rokote tai lääkehoito. Sitten ei tarvitse edes spekuloida sillä, että miten ihmiset toimii siinä vaiheessa, kun taloudet avautuu, kun on sitten jonkunnäköinen rokotetoive. No sitten kysytään tästä USA:n työttömyydestä. Eikö ole utopistista olettaa, että työttömät palautuisivat nopealla aikataululla töihin? Riippuu kovin paljon siitä, että miten nopeasti tästä tullaan ulos ja millä tavoin. Et niin kuin sanottu, niin koko se työttömyyden lisäys tällä hetkellä on tilapäistä, mikä on ihan täysin poikkeuksellista. Sitä ei ole tapahtunut kertaakaan sotien jälkeen. Se ei tarkoita sitä, että ne kaikki jäisi tilapäisesti työttömiksi, tai siis että kaikki palautuisi töihin lähikuukausina, mutta se todennäköisesti tarkoittaa sitä, että valtaosa palautuu tai palaa töihin aika nopeastikin. Kyllä siellä ihan varmasti pysytään aikaisempaa korkeammilla tasoilla sen työttömyyden osalta myös tämän vuoden loppupuolella, eli tuskin me nyt päästään mihinkään sanotaan 5% työttömyysasteeseen tai muuhun tällaiseen vastaavaan, että monet ennustaa, että se on siellä jossain 10 yläpuolella edelleen, ja nyt se, että kun me tiedetään, että huhtikuussa se oli noin 16% se työttömyys
aste, niin varmaan toukokuussa se on ollut päälle 20. Ja sieltä sitten palautuminen sinne 10% alle, niin olisi kyllä aika kova suoritus, mutta tosiaan pitää muistaa se, että toistaiseksi ainakin niin koko se lisäys sinne työttömyyteen on ollut tällaista tilapäistä, eli kokevat ainakin, että työpaikka on vielä sitten tallella. Ja sitten ollaan huolissaan siitä, että luotetaan liikaa keskuspankkeihin, kun arvioidaan tilannetta. Mitenköhän sitä sanoisi? Tuohon voisi melkein kääntäen sanoa, että ehkä sijoittajat ei ole ymmärtäneet luottaa riittävästi keskuspankkeihin, varsinkaan tuossa maaliskuun rytinän yhteydessä. Et totta kai on tässä riskejä, niin kuin sanottu, ei mekään mitenkään poikkeuksellisen innostuneita tasolla. Mutta pitää muistaa nyt myöskin se, että eihän ne keskuspankit yksinään niitä riskiyrityslainoja sieltä yrityslainoja ole sieltä ostanut, vaan kyllä sinne on sijoittajatkin lähteneet mukaan. Sen takia ne yritykset saa markkinoita rahaa. Ja näiden toimien seurauksena niin sijoittajan luottamus on palautunut ihan oleellisesti. Ja nämä keskuspankit nimenomaan siis vaikuttaa parhaiten tai tehokkaimmin sijoittajien luottamuksen kautta, ei niinkään niillä suorilla omilla toimillaan. Jos puhutaan riskisimmistä markkinoista. No sit kysytään, että miten perustelette sijoittajalle, joka ajattelee riskituottosuhdetta, että nyt kannattaisi olla markkinoilla? No, käytännössä ihan samalla tavalla kuin aina. Mikä on sijoittamisen tavoite viime kädessä? Se on tehdä tuottoa, ja sen tuoton tekemiseksi valitettavasti joutuu kantamaan riskiä. Ei ole mitään sellaista ilmasta lounasta markkinoilla. Mun tiedossa ei ainakaan ole mitään sellaisia tuotteita, jotka nyt niin kuin antaisi huomattavaa tuottoa ilman mitään riskinkantoa. Ja pitää muistaa se, että se riski on aina kaksipuoleinen. Se ei ole mitenkään silleen, että nyt meillä on niin kuin mahdollisuudet vähintään tai enintään 10% nousuun ja sit voi, laskuun voi tulla vaikka 50%. Se ei toimi niin, vaan kyllä se riski on aina myöskin ylöspäin. Ja jos sille varallisuudelle ei ole välitöntä tarvetta, vaan sen tarkoitus on nimenomaan tehdä tuottoa pitkällä aikavälillä, niin kyllä se kannattaa pitää sen oman sijoitussuunnitelman mukaisesti sijoitettuna ihan koko se matka. Muuten siinä oleellisesti pienentää omia mahdollisuuksiaan päästä siihen oman sijoittamisen tavoitteeseen. Sitten on Suomen osakkeista. Nehän nyt on mennyt hyvin ja voivat toki jatkaakin ihan hyvää kulkua, mutta meillä ei mitään aktiivista suositusta, tai siis tällaista niin kuin ylipaino-alipaino-suositusta niiden osalta ole, että me ennemminkin nähdään ne nyt tällä hetkellä niin siinä peruspainossa. Sitten kysytään, että mitäs, jos tulee toinen korona-aalto, niin mitä sitten? Itse arvaisin, että tässä ollaan jo aika pitkälti varauduttu siihen myös hallitusten toimesta, että tuskin nähdään ihan vastaavanlaisia sulkemistoimia kuin mitä nyt tässä ollaan nähty, vaan ne tulee sitten olemaan todennäköisesti kohdennetumpia ja sitä kautta niin voi olla, että se on sitten markkinoille huomattavasti pienempi ongelma kuin tämä. Ja täytyy muistaa, että nyt tässä on markkinoille kerran jo tehty selväksi se, että sinne tullaan tukemaan, jos asiat menee selvästi huonommin. Totta kai voi olla, että jos se lähtee taas lapasesta, niin me sitten siinä vaiheessa mietitään tilannetta uudestaan, mutta nämä pitää aina katsoa siinä hetkessä, eikä niinkään etukäteen arvuutella kaikkia mahdollisia tilanteita. Sitten täällä on Hongkongin tilanteen vaikutus kehittyviin markkinoihin. Haluatko Hertta sanoa muutaman sanasen siitä? No, tämähän on tietysti tilanne, joka vaivasi meitä jo vähän viime vuonna. Ja sanotaan, että tämä on osittain varmasti niin kuin seuraus siitäkin, että Taiwanihan valittiin tätä alkuvuonna tämmöinen Kiina-vastaiseksi tulkittu presidentti, joka haluaisi, että Taiwan olisi selkeästi itsenäinen maa. Eli siellähän on ihan vastaavanlainen tämä Kiinan agenda, että kaksi
yksi maa kaksi järjestelmää, mikä on myös niin kuin tämä Hongkongia koskeva statement, niin tavallaan nyt kun Taiwan on päässyt tästä vähän niin kuin omille urilleen, niin sitten Hongkongin suhteen varmasti täytyy pitää niin kuin liekaa vähän kireämmällä Kiinan näkökulmasta, ettei siellä lähde tämmöinen samanlainen itsenäisyyspuhe niin kuin liikaa vellomaan. Miten se sitten niin kuin oikeasti vaikuttaa? No Kiinan taloudestahan Hongkongin on joku 3% nykyään, selkeästi vähemmän kuin parikymmentä vuotta sitten, jolloin se oli noin 20%, mutta toki sen asema niin kuin finanssikeskuksena on edelleen niin kuin merkittävä, ja jos tulisi jotain niin kuin hyvin dramaattista, niin kyllä sillä varmasti olisi jotain negatiivisia merkityksiä, mutta toisaalta taas Kiina on alkanut kehittää jo viime vuosina Shanghaita tähän Hongkongin rinnalle finanssikeskukseksi. Ehkä keskeinen ero on just se valuutan vapaa vaihdettavuus Hongkongissa, eli siellähän nyt pyöritään sitten tavallaan niin kuin dollaritaloudessa, eikä ole niin kuin näitä juaniin liittyviä rajoituksia. Mutta ehkä nyt se paras arvaus, miten tämä niin kuin tilanne jatkuu, on, että varmaan niin kuin Jenkeistä tähän on tullut jotain tämmöisiä kosmeettisia vähän niin kuin sanktioita, että vähän voidaan vaikeuttaa opiskelijoiden tuloa Jenkkeihin ja muuta, mutta ei välttämättä niin kuin kauhean isossa mittakaavassa on USA:llakaan niin kuin houkutusta laittaa sinne mitään, varsinkaan kun sehän toimisi enemmän niin kuin Hongkongia vastaan monet näistä toimista. Ja sitten kehittyville markkinoille niin kuin laajemmin, no toki voi tietysti ajatella sellaistakin, että kun nythän Hongkong on ollut monille länsimaisille yhtiöille pitkään se sillanpääasema, mihin sitä toimistoa laitetaan, niin voihan olla, että tästä tulee sitten vähän sellaista, että nämä muutkin Aasian isot kaupungit, niin vahvistaa sitten sitä asemaansa, että sitten että näitä toimintoja saattaa tulla sitten enemmän näihin joihinkin muihin maihin. Mutta nämä on kaikki aika semmoisia niin kuin pitkän aikavälin juttuja, että sanotaan, että lyhyellä aikavälillä tuskin tapahtuu mitään hirveän mullistavaa, että varmaan niin kuin mielenosoituksia jatkuu ja tätä tämmöistä niin kuin vähän niin kuin tunnelmien kiristymistä ja taas vähän löystymistä nähdään niin kuin jonkun aikaa, mutta ei mitään todennäköisesti niin merkittävää, että se niin kuin ihan talouteen alkaisi vaikuttaa. Tämä on ehkä se perusarvaus, mutta varmaan otsikoissa pysytään kyllä. Ja sitten kysytään vielä presidentinvaalien lopputuleman vaikutusta. No nythän me ollaan itse asiassa siinä mielessä hyvässä tilanteessa, että meillä on niin kuin suht hyviä ehdokkaita siellä Yhdysvalloissa markkinoiden kannalta tarjolla. Että tietenkin tämä nykyinen aiheuttaa enemmän hämmennystä, kun hänen toimintansa on vähän tavallisesta poikkeavaa, mutta nyt ei ole sellaista niin kuin todella mittavaa riskiä presidentinvaaleissa, koska niin kuin hänenkin presidenttiyteen on jo markkinoilla totuttu. Ja tässä kysytään, että mikä on EPS-kasvu oletus USA:lle ja kehittyville markkinoille tänä vuonna. Niin kuin sanottu, niin varmaan tuossa globaalisti mennään tai voidaan hyvin mennä semmoinen kolmannes miinukselle viime vuoden tasoista, mutta tosiaan riskit on ennemminkin niin päin, että tässä tulee sitten myöskin myönteisiä yllätyksiä. Sitten kysytään, vaikuttaako OPECin tuotantohimmailut meidän riskiyrityslainan suositukseen? Ei nyt ihan suoraan vaikuta. Tietysti kun OPEC leikkaa tuotantoaan, jos sillä saadaan tukea öljyn hinnalle, niin se myös sitten tukee tätä Yhdysvaltain liuskeöljytuottajien tilannetta ja sitä kautta niitä lainoja. Mutta tämä, mikä meillä on ollut riskiyrityslainojen myllerrys, niin se on ollut niin paljon laajempi, että ei se yksistään niin kuin öljystä on johtunut. Että sanotaan näin, että parastahan öljylle on nyt se, että ylipäänsä talousaktiviteetti paranee. Se on paras tuki öljyn hinnalle ja paras tuki riskiyrityslainoille, että sillä mennään. Hyvä. Sitten kysytään, että eikö suurin riski talouden toipumisen kannalta ole kuluttajakäyttäytyminen? No kyllähän se on. Tietyssä määrin totta kai, niin kuin tässä oli myöskin tällainen ihan aito rahoituskriisin riski päällä, joka nyt on poistettu tuosta, ja täytyy muistaa se, että markkinat kuitenkin jossain määrin poikkeaa taloudesta, eli niin kuin sanottu aikaisemmin, niin markkinat ei hinnoittele sitä tämän päivän talouden tilannetta, vaan ne hinnoittelee sitä, että miten yritykset pystyy tekemään tuloksia tästä eteenpäin, ja
siinä mielessä niin välttämättä se linkki aina talouden ja tai nimenomaan vaikka jonkun bruttokansantuotteen kasvun ja yritysten kurssikehityksen välillä niin ei ole ihan yksi yhtään. Sitten vielä kysytään, että mitä mieltä olette siitä olettamasta, että nyt osakemarkkinoilta on poistunut viisas raha ja uudet innokkaat ovat tukipaketteineen tulleet tietämättöminä. Ja sitten tässä varmaankin oletetaan, että nyt puhalletaan kuplaa ja kohta se puhkaistaan. Ehkä sanotaan, että hieman kaukaa haettu, että eihän se viisas raha koskaan sieltä osakemarkkinoilta poistu, kun se viisas raha tuppaa olemaan sellaista, että sen tavoite on myöskin tehdä tuottoa. Se ei voi tehdä tuottoa olemalla kokonaan osakemarkkinoilta pois. Jos me katsotaan noita eri mittareita siitä, että miten paljon sitä rahaa on virrannut osakemarkkinoille tai sieltä pois, niin kyllähän me ollaan edelleen selkeästi siinä, että nettona niin enemmän on, paljon enemmän on lähtenyt kuin mitä on sitten tullut takaisin. Et kurssit ei aina nouse pelkästään sillä, että markkinoille tulee lisää rahaa, vaan viime kädessä kurssit nousee siitä, kun sijoittajat keskenään kauppaa käydessään toteaa, että tämän yhtiön liiketoiminnan arvo tänä päivänä onkin korkeampi kuin mihin hintaan se on hinnoiteltu. Eli siis on totta kai kaikki on aina mahdollista, koskaan ei pidä sanoa ei koskaan, mutta ehkä tämä nyt on kuitenkin kohtalaisen maltillinen riski vielä ainakin perustuen siihen, mitä tuossa nyt näkee. Ennemmin sanoisin niin päin, että sillä viisaalla ja jos nyt sitten sanotaan, että sen vastapuolellakin rahalla, niin on kyllä ihan hyvin tilaa vielä tulla sinne markkinoille, että ei tämä tilanne vielä sellainen ole, että tässä oltaisiin jotain kuplaa puhallettu. Toki riippuu paljon siitä, että mihin tässä tulokset päätyy, että jos tullaankin siihen tilanteeseen, että itse asiassa tulokset ei kasva tulevinakaan vuosina, niin sit ollaan hyvin erinäköisessä tilanteessa, mutta nyt pitää muistaa, että se oletus on kuitenkin karkeasti se, että ensi vuonna palattaisiin ainakin lähelle viime vuoden tasoja, jos ei nyt ihan sit täysin sinne. Hyvä. Aika paljon kysymyksiä. Kiitos niistä, kiitos puhujille ja kiitos osallistujille. Ja me palataan sitten näihin kuviin ja näihin tunnelmiin seuraavan kuun vaihteessa.